Tervetuloa seuraamaan Roskaviikon viidettä videota. Olette selvinneet tänne asti. Hieno homma. Niin minäkin. Kusin tohon. Mennään asiaan. Tällä kertaa me hypätään kaukaiseen vuoteen 2021, kun hiukset oli pitkiä ja maailmassa jylläs joku virus, minkä nimeä mä en enää edes muista. Mä olin ostanut uuden asunnon ja mä ajattelin, että mä esittelen sen teille, mutta kaikki ei mennyt ihan suunnitelmien mukaisesti. Tykätkää videosta ja nauttikaa siitä. Mitä kuuluu, Sansa? Voisin antaa sulle ruoan. Oho! Tätäkö haluat? Hetkinen, miksi täällä on mun sukka? Huomenta katsojat, tätä ei saisi tehdä. Eli siis kaataan vettä kahvin keittimeen niin kuin tällä pannulla, koska tässä on kahvia ja sitten tää menee kuulemma pilalle. Mä oon tehnyt näin jo varmaan 8 vuotta. Tiedättekö, kun se on niin helppoa toimia väärin ja vaan kaataa tolla. Mitä se tekee sille? Kahviahan tolla keitetään. Ei se kuule päivä lähde käyntiin, ellei kahvia juo. Tiedätkö, näin se on juu. Joo, näin se. Miks mä oon näin raskaset aamusta? Tuolta sitä tulloa ja tänne sitä männöä ja tänne sitä männöä vieläkin. No nyt mä lopetan, anteeksi. Viime vuonna just ennen selviytyjiin lähtöä mä ostin toisen asunnon. Tänään mä näytän teille, että minkälaisen läävän olen ostanut. Sori vuokralainen, jos katot tätä. Ei se nyt mikään läävä oo. Asusin itekin. Mut fakta on se, että tässä kaupungissa vaan yksi asunto, eli meidän pitää lähteä Heinolaan. Mä kyllä hyvin tiedostan tämän hetken maailmantilanteen ja on pysynyt itekin himassa niin kun käytännössä aina kun pystyy. Mut nyt on semmonen tilanne, että mun täytyy siellä käydä. Mä ostin sen just ennen selviytyjiin lähtöä ja mä vaan heitin vuokralaiselle avaimet ja mä en ole todellakaan ollut niin hyvä vuokraantaja kuin mun pitäisi olla. Mutta tykätkää videosta. Tervetuloa seuraamaan mun päivää. Sitten on aikaa, kun mä oon tehnyt tällaisia. Hei, nyt kun on tilaisuus. Onko tälle surkimukselle mitään tehtävissä? Keväällä tää alkaa aina pikkasen taas niin kuin tuomaan lehtiä tohon pintaan, mutta ne katoaa saman tien kaikki. Ja sitten se näyttää hyvin pian taas tälle. Onko mitään tehtävissä, että sitä niinku lehtikasvua saisi vähän nostettua? En tiedä, kertokaa ohjeet. Kiitti. Tiedättekö, kyllä mulla on niinku ikävä elämää ja ihmisiä ja sitä niinku, kun pääs menemään miten halus ja milloin halus. Ehkä me jossain vaiheessa päästään taas johonkin uuteen normiin. Okei, tuossa on sympaattista. Mä en oikein edes varma, että mitä siellä kämpässä on tehty niin kuin huoltojen osalta, koska kuulemma tänään sinne tulee huoltomiehet hoitamaan jotain, olisiko ollut ilmastointikanavia. Ja mä joudun kysyä tämänkin mun vuokralaiselta, koska en mä muistanut, mitä siellä tehdään. Tää korona-aika on tosi paljon vaikeuttanut sitä, että en ole päässyt paikan päälle, mutta mun on pakko käydä siellä tsekkaamassa, että mikä meininki. Jossas tää julkisilla matkustaminen on nykyään aika moista. On tää maski. Tai siis totta kai on ja pitääkin olla. Itse tää on hirveetä. Pari tuntia. Nyt on se hetki, kun mä saan vihdoin ottaa tän pois. Naama hengittää ensimmäistä kertaa niinku 4 tuntia. Heinola! Tiedän kaupungista todella vähän, mutta omistan asunnon täällä kuitenkin. Ui juma, elokuvateatteri. Tuo oli hirveä ikävä popcornia. En tullut varsinaisesti tänne niinku shoppailemaan, mutta voiskohan tässä olla mun seuraava kohde? Mitä mieltä ootte? Pitäis kostaa toi pois ja ruveta ravintolayrittäjäksi? Joo, näyttää aika hyvältä. Mulle ei aikaisemmin on muka ollut aikaa tutustua sijoittamiseen ja se on tuntunut jotenkin semmoselle älyttömälle pallolle ja jotenkin vaikealle asialle ja sitä se ei todellakaan oo. Jos voisin sille Juusolle sanoa nyt jotain, niin laita ne rahat nyt johonkin! Viime vuonna mä otin vihdoinkin kiinni siitä ja aloin sijoittamaan. Mä sijoitan sen takia, että mä haluan turvata itselleni tulevaisuuden. Rahastot on siitä helppo, että sä voit laittaa sinne vaikka kerralla todella paljon rahaa tai ihan vähän vaan kerran kuukaudessa ja joku muu hoitaa niiden sijoittamisen. Toisin sanoen sä et ole itse vastuussa siitä, että sä valitset eri osakkeita ja koitat laittaa niihin rahaa. Se on suhteellisen matalan kynnyksen tekemistä. Hei. Kiinnostaisi tavallaan tietää, mitä nämä paikalliset miettii, kun yhtäkkiä joku äijä tulee tänne huutamaan kameralle rahastoista. Mä tykkään tehdä tätä. Mä tykkään editoida videoita ja tehdä tätä ja keskittyä mun työhön. Mutta mä myös haluan, että se raha, mitä mä tienaan, niin että se tekee mulle myös töitä, koska se voi tehdä niin. Toki mä muistutan, että mikään sijoittaminen ei koskaan ole täysin riskitöntä, hoitaa se joku muu tai ei. Okei, ennen kuin mä sanon tän, niin mä sanon, että mä en ole todellakaan näin kujalla kaikista sijoitusasioista, mutta mä en muista, että missä rapussa toi asunto on. Sitten mä en voi muistaa, mikä rappu se on. Löytyy oikein paikka. Mä oon siis totta kai kysynyt mun vuokralaiselta, että on ihan ok tulla kääntymään siellä, joten ei hätää. En tunkeudu sinne keskelle elämää. Noin. Mennään katsomaan. Haloo? No ei oikeesti. Kyllä mä tiedän, ettei täällä ole ketään paikalla. Jep.
Apua. Täällä on sisustettu. Keittiö, olohuone, makuuhuone, kaikki huone. Tää on tämmönen todella suloinen pieni valosa yksiö. Mä en oo tätä teille nyt myymässä, ei hätää, mä oon just ostanut tää ite. Mut mun täytyy sanoa, että tää on oikeesti aika viihtysä. Tai ainakin mä tykkään tästä. Valoa tulee ikkunoista, keittiössä on myöskin oma ikkuna. Mä toistan vielä erikseen, mä en oo siis myymässä tätä nyt. Mä vaan tarkastamassa tätä. Okei. Okay. Keittiöstä löytyy kaikki mukavuudet, kuten vesi. Onneksi se toimi. Täällä on myös parveke ja itse asiassa tää parvekkeen ovi on semmonen, mikä on vaihdettu. Se on aika uusi ja kiva nyt. Vähän sattuu sieluun kattoa näitä juttuja. Oi voi. Tämän kanssa on kuulemma ollut ongelmia. Toimi jatkossa. Näin mä nähtävästi hoidan näitä ongelmia. Kyllä mä oon miettinyt, että ehkä mä vaihan tän jossain vaiheessa johonkin toiseen. Muutenkin tässä on tämmönen niinku välikkö. Itse asiassa molemmilla puolilla. Tähän saleen mahtuis vähän isompikin. Ai että, Heinola, upea paikka. Eikö niin? Oisitko asunut tuo kämpässä? Kerro tuo kommenteissa. Mutta siis edelleen löytyy tuo asunto ja se on vuokrakäytössä. Ja itse asiassa sinne tehtiin suihkuhuoneen remontti myöskin vähän aikaa sitten. Näyttää erittäin hyvältä, voi sanoa. Miksi tätä videota ei voitu julkaista? Alun perin tämä video oli yhteistyövideo ja usein nämä videot siis myöskin tarkastutetaan asiakkaalla. Mutta tämä video ei vaan millään meinannut mennä läpi. Mä tein tämän videon niinku ihan minkä tahansa muunkin ja mä laitoin sen asiakkaalle, mutta mä en ole ikinä nähnyt, että mistään videosta on tullut niin paljon punaisella kirjoitettua tekstiä mun sähköpostiin. Aikaisemmin. Ei olisi ollut mitenkään mahdollista korjata tätä videota, joten mä päätin vaan poistaa siitä ne yhteistyöosiot ja ajattelin, että julkaisin sen sellaisenaan. Eli siis tää video on virunut mun kovalevyllä valmiina jo oikeastaan 6 vuotta. Mitä f***a? Mistä toi tuli? Eli siis tää video on vaan virunut valmiina mun kovalevyllä jo 1,5 vuotta. Mutta hei, nyt te näitte sen! Ilman yhteistyöosuuksia. Tämä on myöskin ensimmäinen kerta, kun yhteistyövideota ei yksinkertaisesti vaan saatu toimimaan ja sen takia me ei voitu sitä julkaista. Ai niin, muuten nämä kaikki aikaisemmat videot, ne löytyy soittolistasta. Linkki on tuolla alhaalla. Kannattaa katsoa nämä kaikki. Nyt tulee pieni vihje huomisen videosta. Ootko sattumalta tykännyt meidän Japanin videoista? Jos vastasit kyllä, niin kannattaa ehdottomasti innostua, nimittäin huomenna tulee täysin uusi julkaisematon vlogi Japanista. Se vaan unohtuu editoida. Nähdään huomenna.